Sarjassa on mielenkiintoisia ihmisiä. Haastattelemme tällä kertaa ohjaaja Ere Kokkosta. Hyvää päivää, Ere. Päivää. Niin, tämä Ere on sellainen henkilö, jota lähinnä pännii tämä demokratia. Tai sanotaan lähinnä demokratian puuttuminen. Onko näin? Kyllä. No, mikä sinua niin kuin lähinnä tässä demokratiassa pännii? No, se, että jos luontoäitikään ei noudata demokratiaa, niin miksi sitten me? Ajatellaan vaikka meitä. Sinä olet noin pitkä ja minä olen näin lyhyt. Onko se nyt mitään demokratiaa? Jaha, ja tämäkö sinua niin kuin eniten pännii? Kyllä. Ja niin täytyy sanoa, että tämä luonnon demokratian puute tulee lähinnä näkyviin, kun olemme Eren kanssa katsomassa urheilukilpailuja, seisoma katsomassa, ja Ere ei näin mitään, vaikka on maksanut lipusta saman hinnan. Ja tämä pännii tietenkin. Kyllä. Mutta kuule, täytyy sanoa, että ulkonäkö sinulla on kyllä hyvä. Niin on. Ikävä vaan, että sitä ulkonäköä näkyy vain vilauksittain. Niin. Ja vaikka tämä ulkonäkö onkin hyvä, niin sinunko mielestä se on hieman liian alhaalla vai? Kyllä. No hyvä. Niin on. Hyvä. No niin, ja kiitoksia sinulle Ere vaan tästä mielenkiintoisesta haastattelusta. Ole hyvä. Näkemiin. Niin, todellakin. Näkemiin.